Morjes! Nyt mä haluan näyttää teille mun lempi yksioviset kaapit, mitä meiltä löytyy. Nyt mä käännän tän kameran, niin tässä on tää ensimmäinen mun suosikki näistä yksiovisista. Ihan äärettömän hieno tää väri ja se on sisältäkin tosi siistiä. Siellä on hyllyt sisällä ja todella hyvä ja toimiva kaappi. Ja kaunis, selkeä linjainen, mutta kuitenkin siinä on vähän tollaista koristetta ja muuta. Ja sitten kakkosvaihtoehto. Löytyy tästä. Tää on vähän erityylinen. Näissä peiliovellisissa on aina sellaista pientä glamouria ja herkuttelua. Tässäkin näköjään vähän likainen peili, mutta fasetti hiottu. Kauniit koristeet. Siellä on myös hyllyt sisällä. Sitten siellä on vielä toi laatikko. Ja sitten löytyy vielä kolmannen mä esittelen näistä yksiovisista. No niin, eli se olisi sitten tällainen. Tästä mä oon joskus aikaisemminkin kuvannut. Se on nytten hyllyt tehty sinne sisälle ja sitten siellä on vielä naulakko. Tää sopii erinomaisesti myös keittiön kaapiksi. Sinne saa esimerkiksi kuivatuotteita, kattiloita, riisinkeittimet, mitä teillä onkaan siellä kotona. Sitten sinne saa kauhoja roikkumaan. Tästä saa myös tosi helposti tehtyä avokaapin. Nostaa oven pois saranoilta, niin tää toimii aamiaiskaappina tai minä vaan. Tää käy myös olohuoneeseen, sinne voi laittaa lautapelit tai mihin vaan oikeastaan. Tää on kyllä sellainen kaappi ja kans erittäin hyvä tommonen jämäkkä ja toimiva ja kaikin puolin siisti. Tää on pikkasen tollaseen vanhaa roosaa taittava väri. Että siinä olisi kyllä moneen eri käyttötarkoitukseen kaappia. Ja nämä on oikeastaan näistä yksiovisista mun sellaisia suosikkeja. Mutta nääkin löytyy sieltä verkkosivuilta, mitkä te oottekin jo monet sieltä hyvin löytänyt. Että ei muuta kuin sinne vaan tilaamaan ja jos tulee jotain kysyttävää, niin mulle voi laittaa aina viestiä. Liittyen niihin tilauksiin tai mihin muuhun asioihin vaan. Ei muuta kuin palataan asiaan.